missä tulee ongelma naisen äänenmatkimisessa, niin McDonald'sin drive-in. Tiedätkö, että se tilauskohta, sitten siinä on se pieni pömpeli kaiutin sivussa. Yleensä nuori naishenkilö siellä. Ei se sen pömpeli sisällä. Jeesus, olisi vittumainen työpaikka. Ei ole tuntiin tullut ketään. Ja sit sieltä tulee eka kysymys, niin pakko matkia. Tiedätkö silleen, mitäs sulle sais olla? No mä voisin ottaa yhden McFeast-aterian. Yleensä hermostuu aika nopeasti. Seuraava kysymys voi hyvinkin olla silleen, tuleeko jotain muuta? No ei kiitos, mitään muuta enää. Kokeilkaa, tekee ihan hyvää keskellä viikkoa.